mestari Anaheim Ducks on takuulla mestaruusjuhlansa ansainnut. Pittsburgh Penguins pelaa nyt toisena vuonna peräkkäin Stanley Cupin finaalissa. Teemu Selänteen debyyttikausi 30 vuotta sitten ei unohdu koskaan. Dynaaminen, räjähtävä, maaliahne Finnish Flash nousi hetkessä supertähdeksi kaudella 93. Selänteen maalitahti alkoi vain kiihtyä maaliskuuta kohti. Teemu Selänne tekee 48. maalinsa. Teemu Selänne tekee 49. maalinsa. Ja se legendaarinen tulokkaiden uusi maaliennätys muovattiin historian kirjoihin 2. maaliskuuta 30 vuotta sitten. Jääkiekkoilija Teemu Selänne on rikkonut Pohjois-Amerikan NHL-liigassa tulokkaiden maalintekoennätyksen. Winnipegissä pelaava Selänne teki kauden 54. maalinsa kotiottelussa Quebecia vastaan. Ja sitten sääennuste.